Saunaremontti rupeaa olemaan loppuvaiheessa. Vanhat paneelit ja ylijäämäpaneelit on käytävällä ja työkalut yhdessä paikassa. Ja sahauspistekin on imuroitu. Sen verran vielä on hommaa saunan puolella, että ovi puuttuu, kivet puuttuu kiukaasta, mutta paneelit on katossa ja lauteet paikallaan ja siinä kaide ja muut vastaavat. Tästä tuli mielestäni aika tyylikäs lopputulos.